Mä oon Liisa Karsson ja mä oon kasvatustieteen ja kasvatuspsykologian professori Itä-Suomen yliopistossa ja dosenttina täällä Helsingin yliopistossa. Et yleensä kun me tutkitaan asioita ja selvitetään, niin me kysytään aikuisilta. Ja me selvitetään, miten aikuiset toimijat tekee. Ja sitten jos me ajatellaan koulua, niin siellä on keskiössä on ne lapset ja nuoret. Eli jos koko koulua ei olisi eikä opettaja olisi, jos ei heidän lasten ja nuorten oppimisesta olisi kysymys. Ja silloin me tarvitaan monenlaista tietoa. Me tarvitaan sitä opettajan tietoa, opettajan ammattitaitoa, kokemusta. Me tarvitaan sitä yhteisön tietoa, mitä meillä on jo pitkältä ajanjaksolta, niitä oppikirjoja ja oppimateriaaleja, TVT:tä, kaikkea mahdollista. Mutta me tarvitaan myöskin sitä, mikä on se oppijan näkökulma. Mitä hän jo tietää, miten hän kokee, miten hän tulkitsee, mitä hän tuntee, millä tavalla he yhdessä luo asioita, miten he ovat vuorovaikutuksessa ja niin edelleen. Ja mitä pienempi lapsi on, niin sen vaikeampi on ehkä sen enemmän niillä pitäisi olla monenlaisia muitakin tapoja kuin niitä aikuismaisia tapoja. Me istutaan pöydän ääressä ja keskustellaan tai suoraan kysytään asioita, jolloin lapsi hirveän helposti vastaa yhdellä tai kahdella samalla, että minkälaista tänään oli oppitunnilla, ihan tavallista. Mutta mitä me saadaan sitten irti, mitä tietoa? Meidän pitää löytää niitä monia näkökulmia. Meidän pitää mennä sinne havainnoimaan. Meidän pitää kirjata ylös, mitä ne kertoo. Meidän pitää luoda niitä tiloja, paikkoja ja aikoja, jossa ne lapset ja nuoret pääsee kertomaan. Kun on tehty tutkimus, että on lähdetty etsimään, että mitä ne lapset kysyy, niin yhtäkkiä huomataankin koulussa, että ei ne kauheasti kysy mitään. Ja se on just se tapa, millä me etsitään tietoa, millä me haetaan tietoa. Ja lapsinäkökulmaisessa tutkimuksessa niin on juuri kehitetty monenlaisia menetelmiä, joita voi käyttää niin opettaja kuin tutkijakin, tai miksei ne lapset ja nuoret itse. Että on erilaisia taitoja, taideaineiden välineitä, on kuvallista viestintää, voidaan ottaa valokuvia, voidaan tarinoida, voidaan liikkua, voidaan seurata sitä keskustelua, missä joku on ja niin edelleen. Jos me ajatellaan, että mitä sitten opettaja, että jos me nähdään opettajuus, musta opettajat tulevaisuudessa on nimenomaan sellainen joka tekee tutkivalla otteella. Me pitää koko ajan kysyä ja ihmetellä. Koko ajan tämä maailma menee nopeammin eteenpäin. Me tarvitaan uudenlaista tietoa, uudenlaisia tapoja tehdä ja orientoitua. No, mitä se opettaja sitten voi tehdä? Ensinnäkin hänen pitää katsoa, että mitä siellä sanotaan ja tehdään. Millä tavalla lapset ja nuoret toimii, miten he mieltää asioita. Eli dokumentoida. No sitten toinen askel on se, että me todella kuullaan ja ymmärretään. Jäädään pohtimaan. Eli me ei oteta sitä ensimmäistä ajatusta, että miten me tulkitaan sitä, mitä se lapsi ja nuori sanoo, vaan me mietitään, mitä erilaisia tapoja, miksi tämä sanoo ja mistä tämä tulee. Et meillä on monta erilaista näkökulmaa myös siihen, ja sen takia on tärkeää, että me dokumentoidaan just sitä, mitä he sanoo, mitä he tekee. Usein on niin, että me opettaja dokumentoi kirjaa sitä, mitä hän itse on ajatellut, tulkinnut jo valmiiksi. Mutta silloinhan me ei enää voida uudelleen katsoa, että oliko se näin. No, siis dokumentointi, sitten tämä, että monella tavalla tulkitaan, monitulkintainen. Sitten on se konkreettinen vaikutus. Eli mikä vaikutus tällä on opettajan työhön? Nyt mä oon kuullut mun oppilaita, mä oon kirjannut, mä oon havainnut vaikka välitunnilla, mä oon tehnyt erilaisia asioita. Miten mä otan tämän mun suunnitteluun? Se on seuraava kysymys. Niitäkin voi olla monta eri näkökulmaa. On monenlaisia hyviä tapoja. No sitten on se neljäs on se, että tehdään niitä ratkaisuja. Pohditaan mielellään yhdessä
Opettajat yhdessä tekee näitä asioita. Se on paljon helpompi, kun sä keskustelut, mietit, no miten sun oppilaat, miten me tehdään. Mutta niitä ratkaisuja, että mitä tässä nyt sitten seuraa. Me ollaan saatu tällaista tietoa, nyt näitä asioita me voidaan ottaa, miten me nyt lähdetään tekemään sitä oppimistoimintaa, miten me edistetään parhaalla mahdollisella tavalla, että lapset ja nuoret oppii. Ja sitten me lähdetään kokeilemaan, tehdään käytäntöä, mitä se käytäntö on, ja voidaan kokeilla yhtä, voidaan toista, on monenlaisia asioita, miten sitä voidaan tehdä. Ei tarvitse aina tehdä samalla tavalla, mitä me ollaan 30 vuotta tehty. Ja sitten meidän pitää myös pohtia sitä, että okei, me niinku tulevaa rakentavaa arviointia. Eli tulevaa rakentavaa. Eli ei katsota sitä, että no niin, tämä meni huonosti ja tämä, ja no, ei tätä kannata tehdä, vaan hetkinen, että mikä on tämä seuraava askel, miten me nähdään tämä ja niin edelleen. Mutta niitähän on hirveän monenlaisia tapoja. Niitä on mosaic approach, tällainen niin kuin missä on monenlaisia menetelmiä. Niitä on monenlaisia työkalupakkeja. Ja lapsinäkökulmaisuuden kautta me saadaan esille niiden koululaisten näkökulmia, jota me myös tarvitaan. Me tarvitaan niiden tulevaisuuden aikuisten näkökulmia. Me tarvitaan nyt tällä hetkellä olevien lasten ja nuorten näkökulmia. Ja me saadaan toisaalta sitten sitä moninäkökulmaista. Opettaja harjaantuu moninäkökulmaisuuteen. Mutta sitten myöskin lapset ja nuoret voi harjaantua siihen moninäkökulmaan. Meillä on opettajan näkökulma, erilaisten lasten ja nuorten näkökulma, koulunjohdon, vanhempien, sen kadulakasijan, bussikuskin näkökulma ja tähtitutkijan näkökulma. Ja sitten meillä on menetelmäpakki, eli se menetelmäpakki opettajille. Miten me voidaan monella tapaa lähestyä lapsia ja saada tietoa toimia niiden kanssa. Ja sitten on koululaisille, että miten he voi itse lähteä tutkimaan. He voi lähteä tutkimaan omia näkökulmia, omia ajatuksia, omia tunteita, yhdessä luotuja tunteita, yhdessä luotua toimintaa. He voi lähteä etsimään pikkulapsen näkökulmaa, vanhuksen näkökulmaa ja niin edelleen. Eli heilläkin on se moninäkökulmaisuus. He voi itse tutkia ja saada niitä välineitä.